Moi! Haluatko kasvattaa arvoisi työmarkkinoilla? Entä etsitkö uutta nostetta urallesi? Ketteryydestä on tullut jo de facto toimintamalli ohjelmistokehityksessä. Ja viime aikoina sen käyttö oli myyty useammille uusille toimialoille. Tuo ketteryyden osaamisesi näkyville. Osaamista siitä voi toki saada muillakin tavalla kuin sertifioitumisella, mutta sertin suorittamalla varmistat, että osaat kaiken olennaisen. Yli 95% Scrumia kokeilleista yrityksistä aikoo jatkaa sen käyttöä, sillä niissä on havaittu sen hyödyttäneen työntekoa merkittävästi. Meillä Tieturilla joka kuukausi on alkamassa sertifioiva Scrum-koulutuksia. Kurkkaa tieturi.fi ja ilmoittaudu.